Villaralta tervehdys! Meidän villosukka Diy, eli valmiit kantapäät, on saanut sen verran huomioon, että päätettiin nyt, että avataan tässä itse toi paketti. Eli tässä teille, jotka olette kysellyt, että kuinka se homma oikein toimii, niin on hyvä infopaketti. Eli meillä tulee täydelliset ohjeet tuossa mukana. Sitten tuohon pakettiin tulee täys lankakerä. Ja mikäli sä haluat, niin voit tilata siinä mukana viimeistelyneulat ja sitten tuohon tulevat sukkapuikot. Ja tässä on nyt se itse Diy, eli valmiit kantapäät. Idea on siinä, että noi silmukat on pujotettu tommoselle karkealle langalle ja nimenomaan karkealle sen takia, että kun sä rupeat niitä silmukoita siitä puikoille siirtämään, niin ne ei tipu siitä. Eli sä saat vähän niin kuin sitä lankaa kiskastakin, niin ne ei tosiaan siitä tipu. Puikolle siirtäminen on hyvin yksinkertaista, eli yksi lanka vastaa yhtä puikkoa, eli siinä on laskettu nyt ne silmukat aina yhdelle puikolle. Ja siitä joko sitten paria kolmea kerralla, taikka sitten yksi kerralla, ja voit ottaa toisen puikon sinne avuksi, jossa sieltä välistä sitten jo lankaa vetelet pois niistä, mitkä on pujotettu ne puikot. Tärkeintä meillä niin kuin tässä ideassa on se, että jokainen meistä pystyy sen villasukan tekemään. Eli ei kaikkien tarvitse osata kaikkea. Me tehdään kantapää ja sä teet loput, ja se on ihan kun olisit tehnyt koko sukkaparin itse. Jos sulta löytyy jotain vanhoja lankoja samanvahvuisia, voit tehdä kivoja raitoja siihen, taikka sitten ottaa meidän verkkokaupasta jonkun toisen värisen langan siihen, 7 veljestä sukkalankaa siihen vierelle ja tehdä raitoja. Mutta tärkeintä tosiaan meillä on tämä meidän slogan, eli innostu ja onnistu. Ja aina voit ottaa meihin yhteyttä sit asiakaspalvelun kautta, me kyllä jeesataan niin paljon kuin vaan pystytään. Ja tässä nyt tosiaan näet, miten se menee, ja siinä on tehty ne kavennuksetkin, eli näihin kaikkiin on ohjeet. Kantapää on vahvistettu, eli tarkoittaa, että se on tommonen vahva, paksu kantapää. Ja sehän on ideana tässä justiin, että sä seuraat noita ohjeita, ne tulee mukana siinä, ne on 2-sivuiset, ne on hirveän selkeästi tehty ja ne on tosiaan testattu, että ne varmaan toimii. Sitten meillä on aina tapana laittaa tuommoinen kirje jokaisen paketin mukaan myös.